Hei, ihan oikeesti, viittisittekö te lähteä tekemään jotakin, kun teidän... No, älkää... Ei kiinnosta. No. Me ollaan töissä täällä. Ei kun... Sitä teippipallo. Hei, viittikö sä lopettaa? Ei siihen saa kirjoitella se asiakastyö. Ei se on niin justiinsa. Hei ihan oikeesti, tulkaa nyt pois sieltä, koittakaa tehdä jotain. Hei lopettakaa nyt toi.